No niin, ja tervetuloa taas levyarvostelun pariin. Nyt on kyseessä sellainen amerikkalainen bändi kuin With Her Wall. Ja tosiaan tämä bändi on tehnyt useamman levyjä. On kyllä jännä ajatella, että kun vuodessa ilmestyy tosiaan 8000 levyä, albumia. Kuinka kuka voi seuloa tämän kaiken läpi? Et voi, et millään, vaikka kuinka yrittäisit joka viikko, joka päivä ilmestyy levyjä, mutta aina jää joku hyvä levy kuuntelematta. Ja on kyllä tosissaan miettiä, että sitkeät metallivanit, niin ne hukkuvat näihin ja tuntuvat luopuvan niistä uusien bändien löytämisestä, että aina se on aina ymmärrettävä semmoinen vanhat suosikit ja se on ymmärrettävä, mutta se on kuitenkin sääli. Tässä Wintervallin mukaan, vaikka tuskin kyseessähän ei ole uusi bändi, joka on tehnyt jo 4 albumia, Wintervall silottaa tyylikkäästi tulevaisuuden menneisyyden välillä, jotka eivät ole tarkoituksella selkeästi ylpeästi, vaan retroa myös on joukossa. Ja he pohjautuvat semmoisen alkuperäisen klassisen genren hienoimpiin elementteihin. Ja semmoinen, myös semmoinen, jos on semmoinen innokas, moderni identiteetti myös mukana. Ja käyttävät moderneja juttuja myös mukana näissä levyissä. Ja tosiaan, jos miettii, niin tämä uusi levy nimeltään Sword of Forgotten on aivan kuten heidän debyyttisen levykin, mutta tämä on eri juttu, että hehän lähtivät Dead Way omalle itsenäisiä omalle levymerkilleen, eli Dead Waville lähdettyään Center Mediasta, ja se on yhtiön tähän mennessä lyhin albumi tämä kyseinen, joka on hiutuisen verran 45 minuuttia about. Jos niin yhdistellään nykyaikaisen digitaalisen tapaan, nykyaikaiset fanit, jotka kuuntelevat tätä musiikkia varsinaisesti, niin semmoinen, YouTubessahan näitä on puhuttu näistä, mutta albumilla on toinen todella upea kansi, joka pysyy niin kuin, 3 ensimmäisen albumin tyylissä teemassa. Teoksen teki suhteellisen uusi tulokas, eli Blake Armstrong, joka tekee myös mainetta työskenneltyään Hypocrisyn, In Flamesin ja Cataclysmin kanssa. Edellisen kerran kokoonpanossa on tapahtunut muutoksia, eli Kosketin soittaja Alex Naslan tilalle tuli tämä Gary Hirschfeldillä korvattiin. Sword of Forgotten alkaa semmoisella räjähdysmäisesti melkein viemennä semmoisen thrash metal alueelle, jossa on niin kuin, todellista puhdasta nyrkin nostatus testosterinosta musiikkia, eli Tain Will Let You Down. Lyyrisesti se on pessimistinen, vihainen, vähän kärjistävä nykyajan elämän tuomitsemista. Sanotukset on kyllä nerokkaita siinä mielessä, että siinä on semmoista epämääräistä, mutta tulkittavaa myös kuuntelijalle tästä biisistä, eli mitä tahansa asiat tarkoittaa, uskontoa, politiikkaa ja henkilökohtaisia asioita niin edelleen. Parempi bändi saattaa seurata toista nopeaa kappaletta, mutta Wintervall ei tee näin, mutta vaihteet vaihtuvat nopeasti ja meille esitetään melkein tehopalladi, joka on upean kuuluinen, joka vähän vaikuttaa semmoiselta tyylisin Kings as X-levyllä. Albumi etenää vahvella pidemmällä kappaleella, johon sekoittuu puoli instrumentaalisia osia makuja varten. Esimerkiksi leikkaus nimeltä Aftermath, se on vain 2-3-6 pitkään, mutta se on tunnelmallista täydellistä akustisella kitaralla, akustisella pianolla ja semmoisella vähän puolikammottavalla puoliäänisellä laululla. Tämä kappale mahtuisi helposti mille tahansa. Esimerkiksi King Diamond tai Great of Wild albumille. Yksittäisten jäsenten esitykset ovat kaikki maailmanluokkaa, eli bändi soittaa tosi hyvin ja heillä on tietty tavaramerkki ja ääni, joka näkyy sitten akustisen kitaran käytön ja on kaikkialla läsnä. Esimerkiksi kuinka he seksentoivat lyhyemmän akustisen enimmäkseen instrumentaalin biisin Opulent ennen eeppistä viimeistä kappaletta eli What Have You Done. Ja se toimii erittäin hyvässä tahdissa. Mutta Wintervall on samantyyppinen bändi kuin esimerkiksi Sanctuary, Nevermore, henkinen seuraava, siis on heitä seuraaja. Eli voisi sanoa, että aloitusbiisi Wintervall yleensä Sword of Forgotten on nimenomaan suosittelisin niin äkisille, äkkiläisille Nevermoreille tai sitten Sanctuary vaneille. Eli tässä katsauksessa nimesi tarkoituksella nämä bändit, koska he ovat olleet olemassa yli 30 vuotta ja osoittaakseen Wintervallin kunnioituksen näitä bändejä kohtaan, eli vanhaa menneisyyttä kohtaan.
Neljä uskomatonta albumia peräkkäin näyttävät tässä vaiheessa pysähtymättömiltä. Kaikki on huipulla kamaa. Ja sitten joskus voi sanoa sen, että Wintervall on yksi niistä, joka löysin vasta nyt. Ja olen vakuuttanut, että he kun silloin kirjoittivat sen, allekirjoittivat Media Centerin kanssa sopimuksen ja julkaisivat debyyttisen, niin nyt metallin sen jälkeen kun lähtivät siitä, niin nyt sitten niin kuin pisteet ovat nousseet tätä bändiä kohtaan huomattavasti ja omistavalla. Suosittelen tosiaan niin kuuntelemaan kyllä Winterwallin kaikki levyt, neljä albumia, mutta tämä uusinkin levy, tämä Borgoten, Sound of the Borgoten, on todella laadukas albumi. Ja mitäs minä tälle annan, muuta voin sanoakaan kuin sen. Arvioin tämän 1-5 tähteä ja annan tälle 4 tähteä 5. Tämä on todella hyvä ja sellainen mieleenpainuva, eli tässä ei ole semmoisia biisiä, että mitkä niin kuin ei jäisi mieleen. Eli tässäpä se oli, eli With Her Wall ja Sound of the Forgotten. Ja 4 tähteä 5.